Pekka. Tero. Kahvia! Mitäs sinulle muuten kuuluu? Minulle. Niin? Eihän tässä sen kummempaa. Kiirettä on pitänyt, kun avasimme sen Lontoon konttorinkin. Mutta kyllähän sen kestää, kun tietää kuinka paljon se tuo rahaa. Entä itsellesi? Ihan hyvä. Siinä samassa firmassa olen töissä missä ennenkin. Niitä vanhoja mattoja. Mitä se sun firma oikein tekee? Minun firmani. Niin. No mutta Antto, kyllähän sinä tiedät, että minulla mitään firmaa ole. Antto. Oletko sokeria? Kiitos, ei. Kyllä. No, jos... Vaimoni jätti minut eilen. Hieman harmittaa. No miksi hän nyt sillä tavalla? Kuka? No vaimosi! Vaimoni. Niin, siis vaimosi. Hänhän jätti sinut. Mitä? Onko Liisa jättänyt minut? No äskenhän sinä niin sanoit. En sanonut. Otatko keksiä? Ei kiitos. Kyllä. Kylläpä tekis mieli. Mitä siskollesi kuuluu? Mutta eihän minulla ole siskoa. Niin, mutta mitä sinun siskollesi kuuluu? Ei minulla ole siskoa, ymmärrätkö sinä? No voi. Pitääkö sinutkin nyt sitten tappaa? Nyt lopetat, Pekka! Oho. Kellokin on jo noin vähän ja ilta on jo pilalla. James soittikin juuri ja sanoi, että auto on pihalla odottamassa. Minä lähdenkin nyt tästä. Oletko nyt tyytyväinen?